Nato tässä, moro. Nyt otetaan paljon pyydetty 1v1. Vanhat herrat, 30 sarjaa siirryttiin, negevit kädessä. Katsotaan mitä tapahtuu. Let's go. Noniin. HF. GLHF. Katsotaan onko sitten kun CS tulee ikämiessarjat, niin meilläkin on taas chance. Jep. Ei stop. Siis toi hais niin paljon. Se taas on ikka rehti. No, missä oot? No, täältä yritän tulla. Tule, ei tullut rehti ollenkaan, sä oot kyykyssä sieltä odottelemassa. Mitä epärehti siinä on? Hei, kuule sihti äänen. Etkä kuule mitään. Hei, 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 mitä vittua? Ei vittu, sä olet siinä. Tää tulee semmonen... Eikö tuot 13? Oi saa. Oi saatana, sai fragi. Joo, oli. Tästä alkaa kaksi käppiä ihan oikeesti. Sä saat ennenkin vähän vissiin negevillä vähän enemmän. Pelkkää. Voin kertoa, että mun negevit taidot ei selkeästikään riitä äijällä. Hetkinen, tiedätkö mitä? No. Ai niin joo. En mä edes muista näitä. Nyt paisoo. No niin, alkoi takut löytyy. Katsotaan. Siis miten sä osut tulla noin helkut? Se on, kato kun laittaa kohille ennen kuin... Noin. Siis tää ei kyllä mun juttu yhtään tänne jäviin. Missä sä oot piirros? Aha. Nyt ei näe mitä. Kai sä menit valoihin. Oli. Oli hyvä valo. Tää on mun legendarsi Moose 29. Oi saatana. Ei oo. Älä! Okei. Ai jättää. Tuli vielä ennakolle eikä riittänyt. Mitä? Mä tulin ennakolle eikä riittänyt. Noin. Ei saatats. Tosta. Tää on kyllä helppoa. Hei mä sain uuden. Niin näitä tulee lisää. Näköjään. No nyt tuppa tänne näin. Mikä taku sulla se? Siis mä en tajuta yhtään mitään. Tänne tulee! Noin! Siis en mä tajuta yhtään mitään ammuta. Transferi oli kohdilla. Mitä tää on? Ei! Älä nyt tuu mitään moraaneet. Sitten kun mä pidin äänä siinä. Ai että. Tähän menee ihan tiukille. Tiedätkö, kun pelaa crossfasta ne viitosella, niin mä lähtee vähän rallille, että säättää aika nopeasti täällä muuta. Ai saatan. 23-1! Onneksi tää loppuu kohta. Mikä loppu? Loppu aina ikinä, niin ei kevillä kyllä erääkään. Mä mennä puolet sun möllä. Noi. Onneksi mä hävisin. Tää oli ihan hirveet. Mitä hirveet tossa oli? No niin, negevi-duoli on otettu ja yllätys. Voittajahan olen minä. Syystäkin olen meidän CSK-joukkueen valmentaja ja Joona tekee muita hommia. Okei. Mutta nyt mennään vähän kokeilemaan AK-peliä. Mitä se AK lähtee, niin se voi olla vähän tiukempaa. Joona on kuitenkin treenannut tässä aika kovaa. Niin katsotaan. Hei, älä nyt valehtele.